Tässä on kaikkien aikojen hauskimmat eläinklipit. Tämä murmeli pelästytti ihmisen. Go away! Go! Näkyykö kuvassa kirahveja vai koiria? Mikäli sinun koirallesi ei maistu ruoka, kokeile tätä. Nämä kaksi koiraa olivat kateellisia koiralle, jolla on aurinkolasit. They're mad they don't got shades on. They're mad that they don't got shades on. They wouldn't wear it. I had to. I bought some. I can't believe that dog was sitting there. Tätä päällikköä ei voisi kiinnostaa vähempää. Vesi taisi olla liian kylmää tälle gorillalle. Voiko olla edes täydellisempää kuvaa kissan ruoassa? Tämä koira suuttuu, kun hänelle näytetään keskisormea. Tämä koira on liian kiltti tälle kissalle. Viekää please tää kissa muualle. Tämä lammas oli juuttunut väärinpäin maahan. Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Ja nyt vuorossa se ikiaikainen rakkaustarina, koirat ja kepit. Kukaan ei tiedä miksi, mutta jokainen keppi on koiralle kuin maailman arvokkain aarre. Pieni oksa, aivan täydellinen. 1,5-metrinen puunrunko, vielä parempi. Nämä koirat ottavat keppileikin aivan uudelle tasolle ja välillä myös itsensä nurin. Come on! It has lights on it. Ja siinä mentiin. Ei keppiä ilman kommelluksia. Oh my god. Found a stick on the ground and now I'm gonna use it. All this power that I found. Gonna... Tämä koira todellakin olisi halunnut puun oksan. Lasin takana, mutta sydän pysähtyi silti. Tämä koira kohtaa elämänsä suurimman mysteerin.
Niin lähellä, mutta niin kaukana. Ja näin syntyi seuraava X Games-tähti. Live action Super Mario Feat, karvainen Luigi. Tämä mies ignoraa täysin koiransa. Oh, here you are, Sappy. Hi. How you doing? Where'd you go? I was looking for you the whole time. How dare you? Oh my god, I thought I lost you for a second there. Well, what do you want to do now? Do you want to? Bitch. Don't ignore me. Do you want to maybe go for a walk or something? Yeah. You want to go for a walk? All right. Bitch. Bitch. We can do that. We can do that. Huh. Man, I really thought I lost you there. Okay, well, how about we just go for a walk, okay? Don't ignore me, bitch. Hän miettii, mikä on elämän tarkoitus. Tämä koira on selvästi seuraava beatbox-sensaatio. Ihminen vain yrittää pysyä mukana. Toivottavasti sinä nauroit näille. Mikäli pidit videosta, niin tilaa kanava ja jätä tykkäys sekä kommentoi.